Super. Hyvä. Se oli oikeassa paikassa se tassu ja se osuikin. Hieno. Hyvä. Hyvä. Joo, hieno. Nyt jo katsoikin. Se on loistava. Hyvä. Aikua toppi. Hyvä. Hieno. Hyvä. Tuosta omalta kohdalta on helpoin soittaa. Hyvä, kun siinä osuu just tietty kosketti. Vielä yksi palan tätä jäljellä. Hyvä. Loistavaa. Hienoa. Kiitoksia. Hyvä.